morjesta, se on kapteeni Suurella, joka täällä taas pitkästä aikaa sikaritestin parissa. Huomaa, että Kanarian matka lähestyy, koska viime aikoina on tullut paljon kanarialaisista sikareista testivideoita. Nehän on ihan asiallisia sikareita kaiken kaikkiaan, suomalaisia käy Kanarialla paljon, niin tuntuu, että aihe saattaa ehkä jotain jopa kiinnostaakin. Mutta itse asiaan tällä kertaa on ehta kanarialainen sikari Julio Palmas. Se on tämän näköinen, voidaan katsoa sitä hieman tarkemminkin. Palmas on tämmöinen vähän arvokkaampi sikari, kuten tästä voimme havaita. Se maksaa 25 kappaleen laatikossa 85 euroa. Eli kanarialaisittain kyseessä on melko arvokas sikari. Ja näinpä ollen, mulla on aika kovat odotukset. Mun täytyy myöntää, että kun me ostin tämän sikarin, niin tämän hinta oli mun mielestä aika paljon kalliimpi kuin muiden kanarialaisten, jotka on kaikki hyvin edullisia. En muista yhtään mistä ostin, mutta tää oli vaan sellainen hetken mielijohteesta, että otinpahan vaan ja nyt testaan sitä. Nyt tätä onkin hyvä testata, koska pari viikon päästä ollaan jo reissussa, jos tää on hyvä, niin näitä voisi lisää. Tuoksu tässä on aika mitätön, ehkä jopa pahvinen, aavistus kyllä sikariakin löytyy. Aika vaisu. Tää on niin kaponen, ettei tätä pysty porata. Tää on varmaan 1,5 senttiä suunnilleen pituutta. Me veikkaan, että täällä on joku ehkä 16 senttiä. Joten se leikataan aivan tavallisella leikkurilla. Näyttäisi olevan mahdollisesti lyhyestä tavarasta. En ole aivan varma siitä, mutta veto on aika hyvä. Kanarialaisittain jopa hieman väljään kääntyvä. Heti alkoi kuoriutumaan pikkasen tämä käärinlehti tässä, mutta eipä tuo menoa haittaa. Kylmä maku on aika voimakkaan seetrinen. On se lyhkästä tavaraa. Kokeillaan tulen kanssa. Aika makea. Aavistus sellaista pientä pistävyyttä löytyy, mutta makea on päällimmäisenä esissä. Pieni miinus heti alkuun siitä, että tosiaan että muju tulee suuhun. Tää olisi hyvä porata kyllä, mutta mulla ei ole vielä niin pientä poraa, joka toimisi tämän kanssa hyvin. Mutta katsotaan, että lunastaako tää lupaukset, joita 85 euron hinta laatikolle asettaa. Mun mielestä ne ei voi silloin olla hirveän huonoja. Mutta palataan jossakin vaiheessa, kun se siitä etenee. Alkaa tässä Julion palma kääntymään hiljalleen loppusuoralle. On sitä vielä hieman jäljellä. Nyt täytyy sanoa, että tää on aika pirun hyvä sikari. Ei ehkä ihan mitään parasta mahdollista tasoa, mutta menee kanarialaisittain aika kärkipäähän. Tää on mukavan pehmonen. Alkuun jos oli pikkasenkin kitkerä, niin nyt siitä ei ole mitään tietoakaan. Tuhka on kohtalaisen siisti tämmöseksi pieneksi pökäleeksi. Ja maku on kohdalla. Tietysti täällä kylmässä Suomessahan tää nyt on vähän huono tälleen sisällä poltella. Niin kuin aina sanottu, niin oikeassa olosuhteessa se olisi parempi. Ja nyt ehkä tälläkin hetkellä tarkoitan tällaista maisemaa tässä, vaikka parvekkeella sangrian ja minkä tahansa hyvän juoman kanssa. Ehkä siihen pikkasen jotain suolapähkinöitä ja kuupallipuria tai mojito, ihan mitä vaan. Täällä se kyllä menisi mukavasti. Mutta nyt täytyy tyytyä näihin olosuhteisiin. Ja kaiken kaikkiaan hyvä sikari. Tämä vyö on aika siisti. Musta tausta, kultaiset reunukset, jossa on sitten harmaasävyinen kuva. Ja kuvassa on ilmeisesti joku sälli ja palmu, ja tämä sälli pitänee sikarirasiaa kädessä. Mutta maku on ihan jees. Tässä ei nyt ole mitään sellaista erityistä.
alkupuolella oli vielä jonkun verran sellaista aika voimakastakin valkoviinietikkaa, ehkä vähän kääntyen väkiviinaetikaksi. Etikkainen kuitenkin, mutta se väistyi aika nopeasti. Se ei ollut hirveän miellyttävä, mutta ei se suorastaan häirinnyt. Mutta nyt tämä on tosi mukavan pehmeä. Tätähän polttelee oikein mielellään. Tässä on ei nyt mitään sellaista erityisen erotettavaa makua enää. Mutta semmoinen pehmeä, samettinen, pehmeä kosketus löytyy, että ihan kiva poltella. Katsotaan, miten loppuun sen pystyy pössyttelemään ja annetaan sitten lopuksi pisteet. Se on nyt Julion sikari polteltu. Kyllä tämä on aika hyvä. Nyt on ongelma on tässä lopussa nyt se, että tämä on sen verran pieni ilmeisesti, ei vielä polttele suorastaan sormia. Mutta tämä alkaa hajoaa tämä sikari. Se on tosin nyt ihan lopun ongelma, että ei sinänsä haittaa mitään. Mutta tästä lähtee tämä käärinlehti pois. Tietysti nyt kun se on otettu pois, niin yleensä sikari pysyy aika hyvin kasassa ilman sitäkin. Mutta ei tämä nyt oikein enää pelaa niin kuin sen pitäisi. Mutta ei haittaa ollenkaan, kun se on näin lopussa. Ja vielä sitä pystyy polttelemaan. On antanut runsaat, paksut, valkoiset savut koko matkan ajan. Ja se on myös mukava asia. Erityisesti kun ne maistuu hyvältä. Ei ole ihan sen hintainen mun mielestä, mitä toi koko laatikko maksaa sen 85€. Mutta tai siis, ettei sellaista ehkä kannattaisi ostaa, että niin hyvä on, mutta muutaman yksilö, jos löyvät jostain, niin mikä ettei kokeilisi, niin ihan jees. Tää lopuksikin tuli aika makeeksi, ei ollenkaan kitkeräksi. Näin vähän jäljellä, eikä ole mitään kitkerää tässä maussa. Vähän ehkä sellainen tunkkaisempi ja niin kuin semmoinen paksumpi jotenkin vähän. Mutta ei kitkerä, se on hyvä. Niin sanotaan näin, että tämähän saa 7,9 kymmenestä. Ihan asiallinen. Kannattaa tutustua, jos löydät.